häkki heilunut, kun Riskin jalka on alkanut laulaa. Oli sitten vaihdosta, oli sitten avauksessa. Kyyti on ollut kyllä kylmää vastustajille, kun näin ottelu pääsee myös Töölössä käyntiin. HJK Ilves, iso ottelu. Hän avasi Turun pallon seuraavastaan keskikentän keskustassa. Hän kuitenkin vapaa potku HJK:lle. Ja sieltä se lähtee kierteisenä. Riikonen on nyrkeillään. Nyrkeillään vastassa. Murio menee nyt heittämällä mömmön ohitse. Syöttää takaviistoon. Schüller ampuu. Ja nyt se olisi puolestaan toppari Diego Tomas, joka pelastaa maali viivalta. Ja Matias Riikoselta tulee myös se aplodit toppareille. Pelaaja myös yhden aivan käsittämättömän laukauksenkin ampunut tällä kaudella. Tai ennen kaikkea tuo peruspelaamisen taso on todella kovaa luokkaa tässä sarjassa. Nyt on muuten ostajisilla hyvä liukuttaa Klaus. Ei kuitenkaan pääse kovinkaan pitkälle, kun sitten Felipe Aspegren. Nyt on ala myllymällä tilaa ja laukaus lähtee. Ja se on milleistä kiinni. Se on vain milleistä kiinni, ettei takaverkko pölissy. Mutta ei. Ei maaliin saakka saanut Lauri Alamyllymäki tästä huippupaikastaan. Iskemään vastaan. Nopeutta tuolla hyökkäyksessä kyllä löytyy. Sitten Miro Tenholle. Sattuu kömmähdys, Eetu Mömmö riistää. Hyvin löytää Lauri Alamyllymäen, joka pelaa vielä viereen Jairille. Järvinen tekee liikettä. Järvinen matala syöttö keskustaan, niin nyt on jälleen uutta paikkaa. Nathan skyttää edelleen pallossa kiinni. Onnistuu pelaamaan Jairille, joka ampuu yli, mutta siellä käsivirhettäkö siellä Denis Antamo näyttää vai repimistä. Ja onnistuukin riistämään. Yllättävän paljon aikaisemminkin on kyllä Ilveksen pelaajilla aikaa ollut tuossa 40 metrissä ennen maalia. 24. minuutti samalla käynnissä. Käynnissä Töölössä 0-0 lukemataululla, kun Murio lähtee haastamaan Järvistä. Hyvin haastaakin, keskityskin tulee. Tuomassa pienessä vaikeuksissa Atome ampuu ja nyt on pallo sitten lopulta maalissa. Ja se on Tim Väyrynen, joka käyttää vahvaa runkoaan. Ja tästä kaksin kamppailusta poistuu voittajana. Puskuverkko HJK johtaa 1-0. Ja näin pääsee HJK-kannattajatkin juhlimaan. 25. minuutti. Ja lopulta HJK rikkoo Kuparisen ensimmäisestä todellisesta tontistaan ja tässä kamppailussa. Ja se on Tim Väyrynen, joka kiittää luottamuksesta ja iskee nytten toisessa perättäisessä ottelussa maalin. On Veikkausliigassa, toki Kapissakin, ja Väyrynen iski kovalla tahdilla tehoja. Myös FC Lahtea vasten onnistui kerran antamaan maaliin johtaneen syötön, kun HJK tulee uudelleen. Yöllä viritellään saksipotkuakin jo. Roope Riski hakee sitä eurogoulia, jos kerran paikkaa annetaan. Ilves-puolustus ei todellakaan seurannut Roope Riskin tekemistä. Nikolai Alholta myös mainio keskitys. Mensa skyttää pallon menetys ja tällä kertaa Ostojic. Oushoknesi. Hyvä syöttö Atomille, siinä oli kaksikin OJK-pelaaja täysin vapaana. Katsokaa tätä Atomu Tanakan syöttöä. Roope Riski vastaan Diego Tomas päättää mennä vasemmalta ohitse. Siellä ei ole tilaa viimeisenä lukkona. Matias Riikonen tulee hyvin maaliltaan vastaan. Ottaa siinä pieman osumaakin mukana. Mutta hyvä vastaantulo joka tapauksessa. Leonneakin on HJK:lla mukana, mutta Tim Väyrynen erinomaisesti pelasi loppuun saakka.
Lingmanin keskitys tällä kertaa vitosen boksin sisään ja sitten Alho virittelee puolivalleista. Ja potkaisee niin kova kuin jalasta lähtee heti ensimmäiseen pelaajaan. Schüller ampuu kohti etutolppa. Oli pahan vihainen kuti. Rasmus Schülleriltä, Matias Riikoselta. Tärkeä koppi. Etukulmasta nuo laukaukset ei pidäkään mennä sisään. Hyvin hoitaa Riikonen tämänkin tilanteen. Atom. Alho virittelee kaukaa, se ottaa kimmokkeen, taitaa olla keltaisesta paidasta. Atom yrittää näppärää ja onnekkaastikin siinä sitten onnistuu Alamyllymäki. Ei ole Alamyllymäki, se on Järvinen, joka edelleen pitelee kasvojaan, kuten Väyrynen kuitenkin on tullut boksiin saakka. Nyt on Alholla paikka ja erinomainen torjunta Matias Riikoselta, joka saa oikean jalan tarpeeksi väliin ja pelastaa Ilvekseen takaiskulta. Jarkko Viisee sanoi haastattelussa, että Riikonen on kyllä kylmäpäinen kaveri ja sen on kyllä näyttänyt tässä ensimmäisen puoliajan aikana. Viimeistely, se on jättänyt toivomisen varaa. Ja HJK:n puolustuskaan ei niin terävänä ole ollut, kuten tässä myös nähdään. Kova riistoetu Mömmöltä, pelaa Alamyllymäelle. Kyllä nyt on todella ahdasta. Järvinen ampuu kohti etukulmaa. Siellä ei ollut, ei paljon tilaa lähtökohtaisesti, mutta sen pienikin tilanne. Ja sen tukki Antonio Regero. Virheitä molemmille joukkueille sattunut. Ja yhdestä virheestä sitten ne myös HJK rankaisi. Voitaisiin se maali tässä katsoa. Oli tarjolla Rooperiskin unelma paikkaan tuossa aivan ensimmäisen nelipitosen lopussa. Siinä nähtiin tältä hyökkäysparilta myös ensimmäistä todellista yhteen pelaamista. Etu Mömmö hyvin pelaa vielä viereen ja sieltä tulee aika tiukka kuti. Nathan Skytältä kohti ylänurkkaa, mikä venytys Antonio Regerolta ja vielä liimaa. Viiden linjalta näyttää, miten Ilves pelaa, tai kolmella topparilla. Matias Riikonen siis, Veikkausliigan debutantti, 18-vuotias nuorisomaajoukkue pelaaja. Keltapaitojen tolppien välissä. Selviääkö tästä, kun Roope Riski latailee? Ja sieltä lähtee kohti etulynyrkkaa. Nyt etuylänurkkaa, mutta liian korkealle karkaa. Ilves pelastuu. Pelastuu tästä hyökkäyksestä. Kun sitten lähtee Oshoknesi. Hyvä syöttö Muriolle. Vielä takaisin Oshoknesille. Se tulee kuitenkin suoraan Atomutanakatielle. Vasuri ampuu. Vasurilla japanilainen ampuu, Riikonen torjuu. Ja sitten vapaa potku tästä Ilvekselle tulee. Alho. Atom. Atom on muuten pelannut loistavan ottelun tänään. Tänään on enemmän nähty sitä Atomutanakaa, joka nähtiin edellisellä stintillä Helsingissä. Schüller. Väyrynen vielä löytää Roope Riskin ja nyt ei tule vieläkään. Matias Riikonen tulee maaliltaan vastaan, tekee kulman pienemmäksi ja vielä jalalla onnistuu. Teho. Kostojic. Oshoknesi. Murillo. Riski pystyy vielä puskemaan. Nyt on Atomilla loistopaikka, mutta ei ole kyllä. Ainoastaan Tim Väyrynen on löytänyt kertaalleen tien ohi 18-vuotiaan Ilves-debytantti Matias Riikosen, joka on ottanut kyllä kolme game saveria. Saksella on hyvät keskitykset. Yksi maali johtanut syöttö hänellä siis jo tällä kaudella. Almeen. Tamminen. Hyvin pelaavat nytten yhteen täällä vasemmalla. Almeen nyt löytää Jairin. Jair.
Sieltäkö sitten lähtee viritys? Kyllä, hyvä yritys Janne-Pekka Laineelta. Pomppaa vielä ikävästi juuri ennen Antonio Regeroa. Se löytää Ivan Ostojicin ja siellä taisi olla myös Miro Tenho kytiksellä. Nikolai Alho aivan omissa korkeuksissaan. Puske pallon Fofanan pään yli. Mikä pomppu. Eetu Mömmöltä nähtiin myös aivan upea loikka aikaisemmin. Nyt puolesta Nikolai Alho näytti tätä osaamistaan. Tamminen harhauttaa. Menee ohitse. Syöttää takaviistoon ja Fofanan jalkaan. Mutta nyt lähietäisyydeltä on annettu. Regero Murillo asialla. Alho. Syvyyteen Eriku Riskille. Diego Tomasson ottamassa tilaa pois. Alho. Riski. Hyvä pikku seinäpeli. Alhon keskitys. Nyt se on siellä. Mikä syöttö. Riku Riskiltä ja Ferhan Hassani Puske. Veikkausliiga-uransa ensimmäisen maalin. Täysin vapaasti. Ohi Matias Riikosen. Ja nyt alkaa Helsingissä HJK-juhlat 2-0 taululla. Vieläkö tästä Ilves nousee? Vaikealta se näyttää. Ferhan Hassanilta. Upea maali. Aika kuluu sen verran, että Denis Antamo katselee myös rannettaan tähyle ja odottelee, että Regero pistää tämän pelin käyntiin, jotta Antamo pystyy sen päättämään. Ei edes odota niin pitkään, Denis Antamo on enää Antonio Regeron jekuut kyllä nähnyt niin monta kertaa. HJK voittaa Ilveksen. Viihdyttävässä lauantai-illan kamppailussa lopulta 2-0 Tim Väyrysen sekä Ferhan Hassanin maaleilla.